Oi. Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin taas. Ai. Kauheeta likaa. Kato, kauheeta likaa. Siis, okei, mä taas juon tätä vettä. Täällä on. Mun nenästä tuli räkä. Ota, mun pitää... Ota säkin. Joo. Hyvin. Joo, ei ole. Mun piti käydä oksentamassa ne räät nyt suusta. On kipeänä. En oo enää. Joo. Se oli vähemmän. Hei, haluatko Nutella? Taas! Näytä! Hyi! Mitä sä teet? Venätkaa hetki. Joo, mä vaan kävin tuolla. Oho, sori, mä otin kuvan tässä välissä, mutta no tulee pause hetkeksi. No niin, tauko ohi. Tuolta tulee Eevi. Ja me ei siis tiedä, miten Eevi tekee ton. Niin, kun mulla tulee näköinen. Joo. Mä vlogaan nyt. No vitsi. Okei, tää video pätkä loppuu, joten